Maalin syntymistä Trossin kiekkoa päätyy Romppanen. Juvonen ottaa taklauksen vastaan, mutta toiseen suuntaan mennään. Romppanen on tuomassa hyökkäystä, kun Kusi tulee. Ja harhauttaa ja uittaa komean maali. Kyllä vain. Sieltä laittaa kädet Denis Kusi laulamaan. Ja tätä ei enää Alex Mäkelä otakaan. Ja siihen pienet Bobby Orrit perään, kun ukko lentää ilmojen teillä ja kotijoukkue kotiyleisön riemuksi. Ennen kuin 2 minuuttia ensimmäistä erää täyttyy lukemiin 1-0. Tästä tuo syöttö laitaan ja siellä nyt jäädään sitten. Auttamatta jää haastattelupisteellä ollut Henri Kyllönen perään kuin Denis Kusi ja se on kauden 9. Kas näin. Ja malttaa viedä tuonne Mäkelän patjojen ulkopuolelle. Melkoinen